Tervetuloa kahvituokioon ja terveisiä Gilda Music Managementin kotikonttuurilta. Minä olen Gilda ja tänään vieraanani on laulaja, lauluntekijä ja myös manageriopiskelija Inna Vänskä. Tervetuloa. Kiitos. Sä opiskelet nyt Ikaalisissa, palataan siihen kohta, mutta kerro vähän sun taustaa ja miten sä oot aloittanut musiikin parissa aikanaan. Joo, minä olen Inna Vänskä. Minä olen lapsilaulaja ja olen Venäjältä kotoisin. Aloitin laulaminen 6-vuotiaana, kun laulan minun serkun häissä tosi korkean laulun ihan yksin. Ja yleisö oli sitä mieltä, että kyllä kannattaa ehdottomasti jatkaa laulamista ja esiintymistä. Minun äiti oli musiikkiopettaja. Hän on soittanut hanuria ja minä lauloin ja hän on antanut minulle myös laulutuntia. Sitten kun minä menen yläasteen, minun musiikkiopettajakoulussa perusti meille bändi, missä minä olen solistina. Ja se bändi myös menestyi tosi hyvin ja se pääsi jopa radioon. Ja sitten sen jälkeen, kun se pääsi radioon, alkoi olla semmoisia pikkasen ongelmia ja sieltä ja täältä. Ja sitten sen pitäisi vähän niin kuin lopettaa se laulaminen ja esiintyminen. Ja se oli tosi vaikea minulle kyllä. Mä niin kuin tosi stressan ja niin poispäin. Mutta ihan pakko vaan lopettaa, ei ollut muuta vaihtoehtoa silloin. Ja silloin minä vaan niin kun jatkan elämään, menen naimisiin ja minulla tuli semmoinen tosi hieno tytär, sen nimi on Laura. Ja kuitenkin yritin päästä vielä Sibelius Akademian Joensuun, mutta en ole päässyt sinne. Mutta kuitenkin sitten menen opiskelemaan merkonomiksi ja suoritan sen merkonomin tutkintoon ja sitten vaan tein toimistotyötä sen jälkeen. Sitten vuonna 2019 minun suomenruotsalainen miesystävä ehdotti minulle, että minä menen jonnekin työväenopiston musiikkikurssille. Sen takia, että hänen mielestä minä aina itken, kun mä katson kaikki nuo konsertit, missä esiintyy artisteja. Ja se sanoi, että joo, ehdottomasti pitäisi mennä jonnekin musiikkihommiin, että sitten sinäkin osallistut siihen ja katsot, miten se menee. Sitten me sovimme, että minä menen sinne viulutunnille, kun viulu on helppo kantaa. Ja sitten se kuulostaa kivalta. Niin, että mä kuvittelen, että sitä ehkä mä just voisin tykätä soittaa. Sitten minä ostin semmoisen edullisen viulun ja sitten aloitin sitä opiskeluviulun soittoa ja sitten se meni tosi hyvin. Minkä ikäinen sä olit, kun sä aloitit sen viulunsoiton? Se oli jotakin, oliko se 47-vuotiaana? Joo, aika hienosti. Kyllä, joo, kiitos. Joo, se oli semmoinen tosi yllättävää, että mä sitten niin kuin, aloitin ihan alusta aikuisena ja se menee tosi hyvin. Ja sitten nyt mä en melkein pystynyt olla ilman viulunsoittoa, että ihan joka viikko ehdottomasti pitäisi soittaa, että mä niin kuin voin hyvin. Että se alkoi olla ihan tosi tärkeä mulle. Olipas ihanaa, että sä löysit tämmöisen soittimen vielä aikuisiällä. Kyllä, minunkin mielestä. Mutta sitten mietin, että minähän tykkään laulamista. Minähän olen se solisti ja artisti lapsena, että pitäisikö minun nyt sitten yrittää taas vähän lauleskella. Sitten minä menen sinne kirjaston studiolle ja yritän laulaa karaokea just sen koronan jälkeen. Ja sitten tein semmoisen videon vielä, kun mä laulan sitä karaokea ja jopa vähän tanssin siellä välissä. Ja sitten julkaisen sen videon YouTubessa. Sitten tulee aika hyvä palaute, että kannattaa ehdottomasti jatkaa just taas. Niin. Ja sitten minä alan tekemään semmoisia videoita ja laulan karaokea ja niin kuin, sitten laitan YouTubeen noi videot. Ja sitten saan paljon kuuntelijoita ja sen jälkeen mä mietin, että kun kerran mä alan laulamaan nyt, minun pitäisi osata tehdä omaa musiikkia ja lauluja.
Hei, jatketaan tästä kahvituokion jälkeen. Me kuunnellaan, nyt kun me päästiin tähän sun biisin tekoon, niin nyt kuunnellaan sun oma biisi, kappale nimeltään Musiikki, ja jatketaan tästä ihan kohta, hörppästään kaffia. Musiikki keijuu siellä, kitara itkee vielä. Musiikki sydämessä on jokaisessa meistä. Musiikki sydämessä on jokaisessa meistä. Tunteiden pitkä joki, hieno hetken polku. Musiikissa se on niin, unohdu kaikki noin vain. Lauluissa se kuuluu, elämän kaikki kulmat. Siinä kuultiin Inna Vänskän kappale nimeltään Musiikki. Koska sä oot tämän kappaleen säveltänyt tai tehnyt? Olen tehnyt sen ihan ensimmäisten joukossa. Minä vuonna? Koska sä oot aloittanut? Se oli joskus just 2019. 2020 mä silloin olen tehnyt sen musiikin. Ensin mä tein musiikin ja sitten mä tein sanat ja sitten mä laulan sen itse. Ja nyt kun sulla on niitä biisejä sitten ruvennut syntymään, niin sen takiahan sä menit varmaan tuonne Ikaalisten managerikoulutukseen. Kyllä. Ja tarkoitus tässä hommassa on se, että mä haluan tietää, mitä minua tapahtuu artistina. Haluan edistää omaa artistiuraa. Ja haluan olla itse oma manageri. Se on ihan hyvä nykypäivänä, että osaa itse kaiken. Se on kyllä totta. Niin tärkeetä. Eikä pääse kukaan huijaamaan. Mulle kyllä ehdotettu mennä laulantekijän kurssille, mutta sanoin, että haluan tietää, mitä minun ympärillä tapahtuu, sen takia menen manageriksi. No niin, se on hyvä. Onko sulle tullut jo paljon näitä biisejä sitten sen vuoden 2019? Tuleeko sulle niinku helposti kappaleita, syntyykö? Mulle syntyy aika helposti tietokoneella. Mä tykkään tosi paljon tehdä musiikkia. Mä saan tosi ison nautinton sitä, melkein samanlaisen nautinton, kun mä soitan viulua.
silloin kun mä tein biisi tietokoneen Garage-ohjelmalla, mä saan tosi hyvän olon ja sitten kun mä julkaisen sen jälkeen mä saan vielä paremman olon. Aiku ihanaa. Eli se on tosi hienoa tehdä musiikkia ja mä oon tehnyt aika paljon musiikkia, mutta biisiä mä oon tehnyt ihan vain muutaman kappaleen tähän mennessä. Joo. Soitatko myös viulua näillä sun äänitteillä? Joo, kyllä. Mä teen myös videot viulusoitosta ja ihmiset tykkää melkein saman verran kuin silloin, kun mä laulan. Okei, sä oot tosi rohkea. Et monethan aloittaa niinku viulunsoiton tosi nuorena, mutta se on ihanaa nykypäivänä, kun voi aloittaa minkä ikäisenä vaan. Kyllä, joo. Ja itse asiassa suosittelen ja tarkoitus vähän niin kuin edistää itseä omassa asiassa, musiikkiasiassa, mutta haluan myös suositella, että kaikki muut myös tekee just sitä, mistä tykkää, minkä ikäinen vain on, että mene vaan eteenpäin ja rohkeasti tee sitä, mistä tykkää. Ja varmasti tulee hyvää. Ihana neuvo kaikille meille, koska tässähän on koko elämä aikaa ja elämästä pitäisi nauttia. Joo, just näin. Näin mä ajattelen. Mä kävin kans ton Ikaalisten managerikoulutuksen just silloin 2019, kun sä rupesit tekemään biisejä ja musta se oli aivan ihana koulu, niin ootko sä tykännyt siellä olla? Kyllä, olen tosi paljon tykännyt ja saan tosi paljon tietoa tähänkin mennessä, vaikka opiskelen vielä puoli vuotta vasta ja vuosi vielä edessä. Ootteko käynyt tutustumassa eri paikkoihin? Kyllä, olemme käyneet ainakin siellä meidän koulun tiloissa ja sillä tavalla, mutta ei sen enempää vielä tähän mennessä. Ja meillä käy tosi paljon hyviä vieraita, jotka osaa hommat. Niin teillä siellä käy kyllä kaikki alan kovimmat ammattilaiset opettamassa. Just näin, joo. Kyllä. Että sitten vaan managerihommia kanssa tekemään. Just, joo. Sitten lopussa me soitetaan sulta tämmönen biisi kuin Evening. Minkälainen kappale tämä on? No, tämän biisin mä tein myös ihan alussa, silloin kun mä aloitin tekemään musiikkia. Ja haluan tehdä joku semmoinen tosi romanttinen ja ihana biisi, että voi vaikka nautia sitä jossakin rannalla rakkaan ihmisen kanssa ja seurata auringon laskua illalla. Ja toivottavasti mä onnistun siinä, ainakin itse tykkään. Kyllä varmasti kaikki muutkin tykkää. Kerropas vielä, mistä sua löytää tuolta sosiaalisesta mediasta? Onko sulla artistisivut siellä? Minun musiikkia löytyy tosi paljon YouTubessa, TikTokissa ja Instagramissa nimellä Inna Vänskä. Ja haluan vielä lisätä tähän, että on tosi erittäin kiva päästä joskus tekemään musiikkia ja laulamaan ulkomaille. Se on vähän semmoinen haave. No niin, sitä kohti. Nimenomaan just joo. Mutta hei, Inna Vänskä, kiva kun sä tulit haastatteluun ja onnea oikein paljon nyt sun uudelle artistiusuralle ja manageriuralle ja laitetaan soimaan vielä loppuun tämä Evening. Kiitos paljon, että saan tulla.